No niin, nyt ollaan niinku klassikkojen klassikossa, suorastaan asian ytimessä. Tässä ei olla tekemässä juhannusvastaa eikä vihtaa, vaan keppiä, jolla jokainen pystyy kesällä kesämökillään heittämään keihästä. Puukeihään valmistuksessa on muutama asia, mikä kannattaa miettiä valmiiksi, jos meinaa kisoihin lähteä. Keppi täytyisi olla suurin piirtein suora. Kärki täytyy olla kohtuullisen terävä. Ei ihan piikkiteräväksi, mutta kuitenkin semmoinen, että se halkoo hienosti ilmaa. Pikkusen lovertaa tuohon päähän. Tossa olisi nyt niinku yksi malli hyvästä keihään kärjestä. Näitä täytyy joka perheessä olla vähintään 10 kappaletta heti valmiina terassin kulmalla. Ja jos haluaa, niin sinne voisi tehdä semmoisen käden sijaan tuohon puoleen väliin, pikkusen puoleen väliin tai tasapainopisteen takapuolelle. Tässä on eri mahdollisuuksia tässäkin, että yksi on semmoinen, että pikkusen lovee tuohon semmoista pientä paikkaa. Ja mä tein nyt tuommoisen pienen loven tonne ja mä saan tosta pienestä lovesta itselleni pitävän ottaa. Yksi kesä elämää, vietetään se hyvin. Yksi elämä ja neuvokas perhe.